Yksi sellainen opettaja ehkä opetti mulle semmoisen tärkeän asian, että tietyt erityislaatuiset asiat sinussa voivat olla juuri niitä vahvuuksia. Ja mullakin oli se ajatus jotenkin balettitanssijoista, että niin kauhean, että pitää olla pieni ja hento. Ja minähän en ole pieni, enkä hento. Mä oon niin kuin vahva ja pitkä. Ja sitten opettaja toi sen niin, mutta sehän on just sun vahvuus. Se on sun valttikortti. Ja sit mä niinku osasin katsoa tätä mun ominaisuutta ihan eri tavoin. Ja ylipäänsä sen ymmärtäminen, että löytää ne omat vahvuudet, oman erityislaatuisuuden ja sitä kautta sä voit kukoistaa. Ja se ei tarkoita sitä, etteikö myös virheitään ja jotain asioita voisi parantaa ja heikkouksiakin tarvittavalle tasolle, mutta ainoastaan heikkouksiin ja virheisiin keskittymällä ei koskaan voi tulla staraksi. Jotenkin mulle avautui ihan niin kuin uusi näkökulma, että mä voin olla tätä. Mä voin olla oma itseni. Ja se on ihan äärimmäisen tärkeää.